Moro moro. Te varmaan mietitte, miksi ei ole tullut pitkään aikaa video. Miksi ei ole tullut niitä skeittivideoita, mitä mä oon miettinyt. Mutta täällä on satanut koko ajan. Ja mä en oo muutenkaan jaksanut ruveta tekemään, koska mun kone on aika paskana. Mutta kohta mun synttärit, niin mä saan siihen varmaan osia tai rahaa, millä mä ostan osia. Joten ei hätää. Rupea videoita tulee, skeittivideoita ja näin. Heti kun saadaan kuivakeli, niin mä menen kuvaamaan kameralla. Ja millä mä tuun kuvaamaan ne videot, niin on tää mun GoPro Hero 3. Siinä on ollut myöskin yksi ongelma. Mulla on tää kotelo rikki. Tää ei saa kiinni. Tässä pitäisi olla se kiinnike. Tässä näin. Mä laittaa tämä kiinni. Niin se kiinnike on lähtenyt irti. Tai meni rikki. Mutta mä ostan siihen uuden myöskin synttärirahoilla. Joten rupeaa tulee taas videoita ja voin mä kuvata pelkällä tällä ilman takoteloakin. Mutta ei siitä se enempää. Mä en mun skeittilauvun tehdä ja mä näytän vähän sitä. Noin, nyt mä hain sen ja dekkinä toimii idän multiscam-dekki ja grippinä on idän joku scam trip, en tiedä, joku idän grippi. Sitten ruuvit on idän, trukit on tunderi, tämmöset mustat. Laakereina toimii asteen speedyt ja renkaina jonkun Unkarista ostetut. Ei mitkään hirveän hyvät. Kenkinä mulla toimii Entinesin jotkut kengät. Ihan hyvät. Ainakin minun mielestä. Tykkään. Toimii hyvin. Mutta joo. Ei mulla muuta. Tää vlogi oli tämmönen pikkunen vlogi. Tässä oli vähän kaikkea sekaisin. Joo. Ei mulla muuta, mutta tähän seuraava videon parissa. Se tulee olemaan luultavasti skeittausta. Ja mä tuun varmaan tekemään tälle kanavalle myöskin niinku videoita aina niinku niistä skeittikuvaussessioista, että mä kuvaan tällä mun kännykällä etukameralla, kun siinä niinku meidän kuvaussessioista ja näin. Mutta ei mulla muuta. Me nähdään seuraavassa videossa. Ja se on siihen asti. Moi moi! Moi!